Nyt minä olen teille, kuulkaas, Heikki Juseliuksesta juttuja. Saipa. Pelaajan valmentajana Jukureissa 1970-71. Mikkeli oli todella merkittävä jalkapallokaupunki. Sillä oli kaksi aivan huipputason jalkapallojoukkuetta. Mikkelin pallo ja pallokissat, jotka taistelivat keskenään valtakunnan tasolla mitaleissa SM-sarjassa. Molemmat seurat pelasivat myös jääkiekkoa maakuntasarjassa. Pallokissat oli tuulin, eli edusti niin sanottua vasemmista, PM, oikeistolainen SVULN seuran. Siihen aikaan oli vielä aika isot luokkaerot poliittisesti. Näkeekö kaikki einäje? Miu höpötyksiä. Kistojen johto päätti ruveta kehittämään myös jääkiekkoa. Ensimmäinen toimenpide oli hankkia valmentaja Mikkelin ulkopuolelta. Työkaverini Makkosen Tapero tiesi tyytymättömyyteni Saipan tilanteeseen. Hän oli näet kissojen lehti-ilmoitukset ja toisen minulle. Yhdessä Taperon kanssa pohdimme, kannattaako mitään tehdä. Tapero puhui minut ympäri ja otin yhteyttä Mikkeliin. Kirjoitin muutaman rivin urastani sekä yhteystiedot, kun Liukkosen Allu Mikkelin pallokissoista soitti minulle. En enää edes muistanut, että olin tiedustellut valmentajan paikkaa. Pajun Jorma ja Allu tulivat käymään Lappeenrannassa. Tapasimme ravintolaa Simon Rysässä minun kantapaikassani. Tapaamisen jälkeen Mikkelissä alettiin valmistella minulle valmentajan sopimusta. Minä keskustelin Kaukaalla esimiesteni kanssa. Tiedustelin, voisinko saada vuoden virkavapaata. Minun ehtoni oli, että palatessani pääsen takaisin samoihin töihin ja samalle osastolle sellutehtaan kuivauskoneelle. Vastaus oli myönteinen. Työsuhde laitettiin lepäämään. Mikkelissä kirjoitettiin pelaajavalmet sopimus ja minut estiin joukkueelle. Samalla kerroin pelaajille kesän harjoitteluista. Kesäharjoittelu alkoi seuraavalla viikolla. Aika nopeasti minulle selvisi, ettei sen joukkueen materiaalilla, joka alkoi harjoitella, ole minkäänlaisia edellytyksiä pärjätä edes maakuntasarjassa. Pyysin seuran johtohenkilöt palaveriin, kerroin heille näkemykseni ja perustelin, miksi olin tullut sellaiseen tulokseen, ettei siellä pelaajamäärä laadulla voi menestyä. Johto uskoi minua ja alkoi mietintä, miten toimitaan. Päädyttiin siihen, ettei Mikkelissä voi toimia kahta jääkiekkoseuraa menestyksekkäästi. Alkoi neuvottelut PM:n kanssa. Voin kuvitella, ettei alkuaskeleet olleet helpoja, koska kaksi täysin erilaisen ideologiaa törmäsivät työväenluokka ja porvarit. Kuitenkin molemmilla osapuolilla oli selvää, että ainoa mahdollisuus pärjätä jääkiekossa oli perustaa uusi jääkiekon erikoisseura. Kun suurista linjoista oli päästy sopimukseen, pallokissojen johto kysyi minulta, voisinko siirtää sopimukseni uudelle seuralle ja jatkaa aloittamiani työtä. Tavoitteeni oli nousta sarjaporrasta ylemmäs, eli Suomi-sarjan, jos Saipakin pelasin sillä hetkellä, totta kai suostuin. Seuran perustamistapahtuma oli aika mielenkiintoinen. Molempien seurojen johtokunnat olivat paikalla. Ne oli erotettu omiin kabinetteihin paljaovella. Minä odottelin käytävällä. Minut kutsuttiin sisään ja paljaovi avattiin. Tällöin kaikki olivat samassa tilassa. Uuden seuran perustamispaperit allekirjoitettiin. Seuran nimeksi tuli Mikkelin Jukurit. Ja puheenjohtajaksi valittiin musiikin kapteeni Kauko Lahti. Lahti oli myyryläisen Teuvon
hyvä ystävä, eikä ollut mitenkään sidoksissa seuraan. Johtokunta muodostui tasapainoisesti molemmista seuraista. Kissojen voimamiehet Liukkosen Allu ja Pajun Jorma MP:n puolella touhumislaitisen Tapsa. Lisäksi mukaan tuli eri alojen liikemiehiä auttamaan talouden rakentamisessa. Molemmat seurat luovuttivat kaiken pelaajien joudet Jukureille. Näin saatiin niin määrä kuin laatuakin harjoitusmäärä. Pajun Jormasta tuli kakkosvalmentaja ja joukkuejohtaja Laitisen Tapsa oli jonkinlainen manageri linkkinä johtokuntaan Liukkosen kanssa. Työt alkoivat. Kävin kesällä muutamia kertoja viikossa Mikkelissä. Eihän se aivan yksinkertaista ollut saada pelaajia ymmärtämään, että kesälläkin täytyi harjoitella. Itse pyrin harjoittelemaan hyvin, koska ymmärsin, että minun pelillinen osuuteni oli paljon tärkeämpi kuin valmennukselliset hienoudet. Muutin Mikkeliin asumaan, kun jäät tulivat. Oltihan sitä vielä luonnonjäiden arvoilla. Asuin sillalla omakotitalossa, jossa minulla oli käytössäni yksi makuuhuone. Varusteet sain pitää talon pannuhuoneessa. Eihän Pankkalassa, jossa kaukola on sijaitsi, ollut kuin kaminakopit. Kävimme joitakin kertoja ennen kauden alkua Lappeenrannassa ja Savonlinnassa jäällä harjoittelemassa sekä pelaamassa harjoitusotteluita. Jukureiden ensimmäinen virallinen ottelu pelattiin Jääkiekkoliiton poikien maajoukkuetta vastaan Mikkelissä. Jukureiden manageri Laitisen Tapsa oli hoitanut ottelun suhteillaan Mikkeliin sekä lisäksi Jukureille muutamia pelaajavahvistuksia. Juuso Wallström oli Tepsin kuuluisa pelimies ja hänellä oli kesämökki Riistinnassa. Lisäksi Jorma Zumberg oli Mikkelistä lähtöisin oleva HIFK:n pelaaja. Molemmat pelasivat koko ottelussa näytösluonteisesti. Meistä oli tarkoitus tehdä otteluun niin sanottu superketju Wallström Juselius. Jukureiden johto oli yrittänyt neuvotella koko syksyn Saipan kanssa minun peliluvustani. Huonoin tuloksi. Olin karanteenissa, enkä voinut pelata missään virallisessa ottelussa. Ottelu alkoi, minä istuin kopissa pelivehkeet päällä ja odotin, kun seuraajan johdot neuvottelivat puhelimessa peliluvastani. Lopulta sopimukseen päästiin. Pääsin pelaamaan toisen erään. Kun Jope ja Juuson kanssa pääsimme jäälle, pidimme vastustajan nuorukaan aivan pelleenä, eli teimme maalin, kun niin halusimme. Olihan se aika mielenkiintoinen avaus Jukureissa. Harjoitusotteluiden aikana selvisi yksi erikoisuus Mikkelin jääkiekkokulttuurista. Erätauon aikana seuran johtohenkilöt tulivat koppiin lämmittelemään. Oli aika ilmeisestä käyttäytymisestä. Keskustelin Laitisen Tapsan kanssa asiasta. Kerroin hänelle, ettei muilla kuin pelaajilla ja huollolla ole asiaa koppiin pelin aikana. Tapsa ymmärsi, mistä oli kysymys, ja hoiti asian kuntoon. Koppi rauhoitettiin pelaajille. Sarjapelit sujuivat aivan kohtuullisesti. Varkauden vara TP oli selvä ennakkosuosikki meidän lohkossa. Maakuntasarjassa oli useimpia lohkoja, ainoastaan lohkon voittaja pääsi jatkosarjaan, jossa nousu Suomi-sarjaan ratkaistiin. Erillisten kiemuroiden kautta päädyimme omaan Pistvartepsin kanssa. Uusinta ottelu määrättiin pelattavaksi Savonlinnassa puolueettomalla kentällä. Joukkueiden pukeutumistilat olivat samassa paikassa koululla lähes pelipaikkaa kuin varkauslaisten. Bussi ajoi koulun pihan ja autosta alkoi purkautua pelaaja. Jännäreitä ja tyttöystäviä, mutta alkoi vaan käsitys, että tulemme voittamaan ottelun. Koska Varatepsin pelaajien olemus ja käyttäytyminen huokuivat varmaan voittoa. Vara TP
oli ehdottomasti selkeä ennakkosuosikki jukureiden ja joukkue. Ja myös minä henkilökohtaisesti pelasimme kauden parhaan pelimme ja voitimme ottelun selvästi. Tämän jälkeen loppusarja oli meille helppo ja nousu varmistui ilman suurempia murheita. Voitin joukkueen sisäisen pistepörssin, joten pelillinen panokseni jukureissa oli todella merkittävä. Seuran johto oli halunnut minut jatkavan seuraavalle kaudelle. Minusta oli selvää, että ainoa vaihtoehto Mikkelin jäämiselle olisi hyvä työpaikka. Kävin katsomassa työpaikkaa Ristiinassa, mutta se ei vastannut alkuunkaan odotukseni. Neuvotteluja ei edes aloitettu valmentajasopimuksesta. Toisin tullessani uuden auton ja ilmoitin Saipalle, että haluan tulla takaisin Saipaan pelaamaan, vaikka sitten ilman rahallista korvausta. Halusin takaisin Lappeenrantaan ja Kaukaalle. Kaukaalla työt jatkuivat kuten ennakkoon oli sovittukin. Mikkelin reissu oli tietysti tavallaan erittäin onnistunut kokemus. Ajankohta sattui juuri oikeaan aikaan. Opin paljon ja itsenä vielä lisää. Pari mielenkiintoista seikkaa Mikkelin ajasta vielä. Huomasin aika nopeasti, ettei pelkkä pelaaminen ja harjoituksissa käynti sopinut minulle. Pyysin manageri Laitisen Tapsa minulle töitä. Paikalla ei ollut väliä. Pääsinkin SOK:n tavarataloon sähkö- ja urheiluosastolle töihin. Metsäkallion Alvi oli varastotoimin johtaja kaupassa. Hän toimi minun yhteyshenkilönä ja hänen kanssaan sovimmat linjat, miten toimitaan. Tuolloin tutustui myös Alvin paikaan Kari Metsäkallioon, joka kävi kaupassa isänsä tervehtimässä. Ja samalla minuakin. Kari Metsäkalliosta tuli myöhemmin Saipan puheenjohtaja. Työpaikka oli kun minulle luotu. Tiesin sähkön asioista aika paljon. Urheilupuoli hoitui kiekkoihin. Mainella. Minusta pidettiin ja tuli erittäin hyvin toimeen muun kunnan kanssa. Mikkelissä tutustuin myös toiseen Saipan tulevaan vaikuttajaan, Paajasen Reijoa. Reijo oli pikkolona seurahuoneella. Tulin vielä käytyä aina silloin tällöin syömässä ja tanssimassa. Toinen seikka liittyy pelaamiseen, sanonta. Seura tekee kaltaisekseen, pitää varmasti paikkansa. Kauden loppupuolella oli paljon huonompi pelaaja kuin kauden alussa. Eli harjoittelu ja pelaaminen sillä tasolla vei minutkin vähän kerrallaan samalle tasolle muun jukurijoukkueen kanssa. Maakuntasarjan tasolla pärjäisin kuitenkin aivan kohtuullisesti. Vastustajatkin huomasivat pelaamisen ja alkoivat antaa minulle erikoiskohtelua, eli oikein merkittävä mies. Vielä luen tämän. Mikkelistä takaisin Saipaan. Kaudella 1971-72 aloitettiin Saipassa niin sanotusti puhtaalta pöydältä. Tavoitteena jälleen kerran nousu SM-sarjaan. Joukkueen valmennus muodostui Yrjö Hakalan ympärille. Pelaajapuolta vahvistettiin merkittävästi. Haakanan Leksa aloitti pelaamisen uudestaan. Sunin Erkki muutti Lappeenrantaan. Helsingissä Väätämöisen Timo tuli Sapkosta takaisin ja minä Mikkelistä uusina miehinä rivein asteli Jussi Piuhola ja Pekka Sartajärvi. Mielenkiintoinen yksityiskohta muistuu mieleen näilläkin ajoilta, kun päätin tulla Saipaan takaisin. Ei siirtokorvauksella ollut minulle mitään merkitystä. Olin valmistautunut pelaamaan ihmiseksi, kuitenkin asiat tuli pieni kiemura. Siihen aikaan oli käytössä niin sanottu karanteenisääntö. Seura, josta pelaaja oli siirtymässä pois, oli oikeutettu saamaan siirtokorvauksen. Jukurit ja Saipa eivät päässeet yhteisymmärrykseen summan suuruudesta. Jukureiden siirtokorvauspyyntö oli liian suuri. Saipan puheenjohtaja Arne Nenonen ja
rahanhoitaja pyysivät minut palaveriin. He kertoivat tilanteen ja kysyivät, voinko olla pelaamatta jouluun asti, jolloin karanteeni aika päättyy. He totesivat, etteivät halua maksaa Jukureille mitään. Ehdotus oli, että he maksaisivat siirtosumman minulle. En edes kysynyt, paljonko summa oli, vaan totesin, että haluan pelata. Päälliköt kävivät toisessa huoneessa neuvottelussa. Päätös oli, että he antoivat minulle pienen summan rahaa käteen ja kertoivat hoitavansa teenimaksun Jukureille. Näin myös tapahtui. Vapauduin karanteenista juuri ennen Suomi-Cupin loppuottelua, joka pelattiin Tampereella Ilvestä vastaan kauden alussa. Äitini Ellin vaikeudet mielenterveyden kanssa alkoivat näkyä tuohon aikaan entistä enemmän. Isäni Aatoksen ja isoisäni Augustin kuoleman jälkeen meitä eli siinä koulukadulla vähän erilainen perhe. Aino mummi, Elli siskoni, Leena ja minä. Koko porukan kokoossa pitävä voima oli Aino. Hän hoiti kaikki asiat ja kantoi vastuun elämän suojelusta. Mitä vähemmän vanhemmaksi olen tullut, sitä paremmin minulle on avautunut Ainon kyky suoriutua kaikesta toiminnasta. Ja ihmettelen ennen kaikkea hänelle henkistä kestävyyttään. Hänen elämässään tuli konkreettisesti esiin sanonta. Kun Herra antaa, virran antaa, se myös kyvyt hoitaa tämä annettu tehtävä. Kotona oli vaikeuksia ennen lähtöäni Tampereelle, Ilveksen peliin. Ellin henkinen tila riistäytyi käsistä ja meidän täytyi kutsua poliisit viemään hänet rauhaan sairaalaan. Poliisien kanssa saateltiin äitini auton ja siitä kiiresti linja-auton ja Tampereelle pelaamaan. Kai olemukseni autossa oli aika poikkeava normaalisti. Turusen Erkki istui viereeni ja kysyi, ovatko asiani kunnossa. Kerroin Erkille, mitä kotona oli tapahtunut. Hänen ymmärryksensä helpotti oloani. Pelasin siinä, missä muutkin. Meillä ei ollut kuin muutama jääharjoitus takana kauden alussa. Ilves oli höylännyt kuntoaan jäähallissa ja kuukauden lopputulos taisi olla 15-1. Tein sen meidän ainoan maali. Eipä ollut mielialat korkealla sillä reissulla. Kausi oli menestys. Emme hävinneet sarjassa yhtään ottelua. Yksi tasapeli tuli, kun nousu oli varmistunut. Alkoi suuri into valmistautua SM-sarjakauteen. Palaan tarkemmin kauteen 97-93 myöhemmin. Että näin.